Kylmäkaapeli 8 metriä pituutta. Kylmäkaapeli, lämpökaapeli jatkos. Sen jälkeen lämpökaapeli menee näihin sakaroihin. Eli tuolla on ura, reitti lämpökaapeliin varten se pääsee liikkumaan vapaasti. Lämpökaapeli kiertää jokaisen sakaran kautta. Sitten menee se koko, tässä on 16 metriä lämpökaapeliin. Se menee ja sitten se loppupää työnnetään tänne kattokaivoon. Eli täällä on sitten se strategisesti tärkein kohta, eli tämä kattokaivo, niin tänne työnnetään lämpökaapeliin niin paljon kuin siitä tavallaan menee. Maksimissaan pari metriä. Silloin siitä tulee hyvä.